kertaa. Seuraan suurella mielenkiinnolla niitä arvioita, mitä esiintymistaidostani esitetään. Vakuutan, että kaikki mitä minusta on sanottu on totta. Stressi ja järjestelmällisyys ovat minulle täysin vieraita käsitteitä ja olen onnellinen jo pelkästään siitä, että minulla on satunnaisesti saman parin kengät päällä nostessani videotreffien kotoisalle esiintymislavalle. Näin siis kertoo Marita Taavitsainen itsestään videotreffien kotisivulla ja kuvakin on nätti. Mitä se höpiset täällä? Kato, sä näet. Kauhean näköinen. Lisäksi hän vielä sanoo täältä, videotreffit ja Heikki Hela kasvattavat minua jokaisessa jaksossa myös ihmisenä. Heikin esimerkilliset elämäntavat ja perheenisän korkea moraali antavat minulle voimaa elämän pyörteessä. Heikki, Risto Reipas Hela on mielestäni kakkosen paras kakkosjuontaja. Ykkösjuontajahan on Marita Taavitsainen. Kiitos Marita. Kiitos. Kaunista kiitos. tekstiä. Kyllä, se on niin erilaista tulee kirjoitettuna jotenkin. Niin kyllä, aivan. Mikä sä oot käytännössä, siis mehän en ole mikään marjanpoimija, vaikka siltä näytänkin, vaan tämmönen... Nythän on satanut paljon ja metsä on täynnä sieniä, nyt on hyvä lähteä sienestämään. Ja sitten tämmöisiä pusuikin saattaa löytää tuolta Tohlopin metsistä. Ai tällaisia löytyy? Kenellä se nämä Tai ovat? tatteja, mitä nämä? Sulle. Onko nämä lehmäntatteja? No ne on isompia. Helatatteja. Jaa. Eikö tää mokka? On sitäkin käkyllä. Kenelle nämä on menossa? Sulle, mutta siis ei niitä yksin saa syödä. Nämä on semmosia yhteisiä videotreffiläisiltä nämä annetaan vaikka kaikille. Me syödään yhdessä nämä tuolla takahuoneessa. Nimittäin tuolla pianon vieressä on yksi herrasmies, joka ainakin varmaan mielellään syö jopa kaikki. Se on nimittäin Mikko Mäkinen. Niin se on enemmän tämmönen haperotyyppi. Heikki Hapero Hela. Joo, se kiittää tuolla sivuilla, niin täällä se sitten lyö taas. Ei, se Otetaanko jotain marjanpoimijoita nyt sisään, että tämä ohjelman taso hieman nousisi? No ensimmäinen tulee kuitenkin Seinäjoelta ja Niinkö? hän sanoi, että hän ei todellakaan ole mikään marjanpoimija, vaan hän on Toni. 22-vuotias Toni. ja Seinäjoen miehi. Tervetuloa Toni. Ota Toni pusu siitä. Älä kaikkia ota sitten yksi vaan. Kiitos. Sä olet opiskelija. Joo. Mitä opiskelet? Videotuotantoa. Mikä susta tulee sitten isona, kun valmistut? No sitähän ei tiedä vielä kukaan, mutta sanotaan näin, että vuoden alussa musta tulee niin sanottu videotuottaja. Se onkin ihan hyvä tulla tänne katsomaan, miten ei kannata tehdä. Tästä saa tosi hyvän esimerkin. Joo, no lisäksi sulla on myös joku toimi tai miten sanotaan ammatti. Kyllä. Mikäs se on? Mä teen DJ-hommia. Mikä se on hyvä musa? Mikä on hyvä musa? Siihen voi sanoa vaikka mitä. Siitä on montaa mieltä. No minkä sellainen on hyvä DJ? Se on se, joka soittaa hyvää musaa, eikö niin? Aivan. Se on Toni siellä faneja yleisön joukossa. Tervetuloa tänne. Kiitos. Tänään Toni. Ja Rajanpinnasta Joensuusta tulee Mikko. Hän on 23-vuotias. Sitten varmaan marjanpoimija, varmaan sellaista. Terve. Terve Mikko. Terve. Oletko käynyt marjametsällä tänä syksynä? Kävin Puolukassa. Mahtavaa homma. Itse asiassa kävin. Joo. Ota tuosta hei sen kunniaksi. Kiitos. Älä kaikkia ota yksi vaan. Mä luulin, Ahneita että miehiä täällä tänne. Niin. Joo, ja puolukoita tuli jopa. Joo, 2 litraa poimin. Mä enempää tarvitse. Veitkö äitille? Ei, kun itse Itse söit. Joo. Olet opiskelija Joensuusta. Opiskelet Fysiikkaa ja tietotekniikkaa. minkä takia fysiikkaa? No se oli vähän semmonen random juttu, että mä heitin tuurilla. Satunnaisluku on random ilmeisesti. On. Mä heitin noita vähän joka paikkaa hakemuksia ja yliopistoon satuin pääsemään niin helposti, että... Joo. Ajattelit sitten mennä. Joo. Sä sanoit tuolla takahuoneessa, että fysiikka ei ole mikään täysjärkisten ihmisten ala. Ei oo, en suosittele kenellekään. Se kertoo jotain Mikosta. Tervetuloa tänne Mikko. Niin, siis videotreffithän on pelkkää fysiikkaa. Että tässä ei paljon Joo, eli ei mitään järkeä siis.
Hulluja täynnä. Vielä yksi mahtuu joukkoon. Hän on Jarno, Varkaudesta 21-vuotias. Terve Jarno, miten menee? Ihan hyvin. Ootko tässä. käynyt sienimetsällä tai marjametsällä? No en oo kyllä nyt joutunut. Et ole ehtinyt, niin paljon kiireitä. Ota siitä lohdutuspalkinto. Ota yksi vaan. Hei, oletkin fiksu mies, tajusit, että yksi vaan. Olet opiskelija. Joo. Minkäs tyyppinen opiskelija? Laiska vai ahkera? No kyllä enemmän sen laiskan puolella taipuu. Millä alalla? Liiketaloutta pitäisi lukea. Kansainvälistä kauppaa. Joo. Eli tavoitteena on sitten Niin jonnekin ulkomaille päästä. päästä pois Suomesta. Niin, nimenomaan. Mihinkä ajattelit? On näin selvä jos- päämäärä. Ranskaan tai Englantiin, Joo. jompikumpi. Kyllä mäkin voisin lähteä, mutta ei ole enää mahkuja. Harrastat jalkapalloa ja tennistä. Joo. Jalkapalloa oikein seurassako, Niin, tai en mä enää niin aktiivisesti, mutta mutta joskus kuitenkin. Niin. Urheilumiehiä kyllä. ja kova kunto niin kuin mullakin. Tervetuloa. Joo, herrojen lisäksi meillä on aivan hurmaavia neitoja tuolla kulisseissa. Käydään katsomassa keitä. Elena. Täällä on Heidi ja Pia. Ja hurmaavia ovat kyllä, mutta vielä ei paljasteta muuta. Horoskoopeista katsojat kysyvät, miksi täällä kysellään horoskooppeja. Onko teille mitään selitystä, miksi? No jos se niihin uskoo, niin Uskot sä? uskon. Uskot, no niin, eli sen takia, entäs sitten? No en tiedä, ehkä ihmiset haluaa katsoa, että onko yhtään saman tyylisiä kautta. Sitten ketkä niihin uskoo, niin käykö nämä horoskooppimerkit toisilleen. Niin, että onko niinku sielujen sympatia. Niin. Mikäs sulla on semmoinen horoskooppi, kenenkaan luulisi? En tiedä, minä en tiedä horoskoopeista yhtään. Et sietottu. Onko sulla tällaista? Ei nyt mitään. Vakio. Ei ole mitään vakiota. No hyvä, ei kangistuta horoskooppeihin. Tiedätkö Jarno, että tuolla seinän takana on Heidi, joka haluaa syötävän sporttista seuraa? Haluaisitko katsoa, kuka hän on? Katsotaan yksi video ja siellä esiintyy tosiaan Heidi. Jos on kaksi vaihtoehtoa, että mennä tai olla menemättä, niin aina kannattaa mennä. Heidi osaa se ottaa uusia haasteita vastaan ja jos sille nyt vaikka sanoo jotakin, että mitä se ei ole ikinä enemmän tehnyt, että teepä niin näin, niin ei se mitä, tuskin se koskaan ei sanoa. Se on aina. Haluaa kokeilla kaikkia uutta. Semmoinen mies, joka on sellainen urheilullinen ja sellainen miehekäs, ei mikään naisellinen hienohelma. Heidi tykkää juoksemisesta. Heidi on rehellinen, vauhdikas, mukava, temperamenttinen, älykäs. No, minä olen sellainen iloinen ja huumorintajuinen ja sitten sellainen pirtsekka tai sellainen aina menossa joka paikkaan mukaan. Nyt vähän niin kuin istuvassa asennossa, mutta lanteita on tainnut ennenkin tulla keikuteltua. Joo. Onko tämä oikein harrastus? No joka viikonloppu. No niin, se on naisilla usein tämmöinen ihan mukava harrastus. Ja tuloksia onko tullut? Ei oo. Nyt varmaan tulee aikalainen saalis. No ei. Ootellaan. Joo, mitäs sanot Toni, lähtisitkö heiluttelemaan lanteita Heidin kanssa? Mulla on aina tapana lainita, tai siis lanteita heilutella, että niin mikä. Ja heilututtaa vielä tuossa DG-hommassa. Niinkin päin kyllä. Mutta itselläkin onnistuu. Kyllä. Mitäs Mikon lanteet heilahtaa? Kyllä heilahtaa. Vähän pelotti tuo, että etsii sporttista miestä. Että Joo.
katsotaan nyt. Niin, se ei ole nähnyt vielä sua. Joo. No mitäs Jarno? No kieltämättä näytti ihan. Kyllä sitä voisi lanteita heiluttaa. Joo, mutta me kuitenkin, tai meillä on täällä tapana katsoa toinenkin video ja siellä meille esiintyy shoppaileva joensuulainen Pia. Mieheltä odotan ainakin sitä, että täytyy olla itsenäinen. Pia on älyttömän seurallinen ja sosiaalinen ja hyvällä tavalla hullu. Miehellä pitää olla myös pilkettä silmäkulmassa ja hulluutta, huumorintajua. Siis minua ei esimerkiksi yhtään ahdista se, että sanotaan silleen, että miehet on aina pikkupoikia. Siis se on vaan positiivista. Toivottavasti löydän itsestäni sen pikkutytön aina. Pia tykkää hirveästi sellaista vähän niin kuin vaihtoehtoisista miehistä, joista on sille haastetta. Herrasmies saa olla. Pia tykkää auttaa kavereita ja äitiä ja itseään ja tykkää pelata vaatteiden kanssa. Tykkään miehistä, joilla on paksut hiukset. Ei missään nimessä pitkät. Ei saa olla yli tämän. Tää on ihan maksimipituus. Ja sitten värjäystä, kiitos. Mukaan peliin. Se on ihan mies. Joo, shoppailemaan seko olisi semmoinen. Oh yeah. Se on tämmöinen naisten perisynti. Onhan se. Vaaterumpaa. No, nyt tulee tämmöistä muutakin rumpaa. Jee. Se on ainakin hyvä asenne. Että... On tässä kyllä pakko ottaa asennetta. Eihän tästä muuten selviä. Ei, näin on. Oikealla asenteella jatketaan. Oh yeah. Edelleen. Täällä on 4 todella paksuhiuksista poikaa, jolla ei ole liian pitkät hiukset. Mitä sanot Jarno Pian videosta? No ei, hassummalta näyttänyt hänkin. Ihan. Ei ollut hassu, mitä sanoo Mikko? Joo, kyllä sitä voisi Pian leikkikaveri olla. Mä vaan aloin kuuntelemaan, että sehän valitsee Helan selvästi. Mutta täällä on vaan 3 valinnetta. Joo, tää oli hieno kohtelia, että sanoin, että sä saat lisäpisteitä. Mä tarjoan kahvit sulle, lisää pusuja tuolla. Neekerin pusuja. No joo, mennään asiaan. Toni, Niin, mitä mieltä olet Pian videosta ja Piasta? niin asia. Asiallinen, Kyllä. eikä muuta. Ei nyt oikein tällä erää. Ei mitään epäasiallista, ainoastaan asiallista. Hyvä, mutta tilanne on nyt kuitenkin se, että me joudutaan näistä 2 valitsemaan. Teillä on 2 nappia ainoastaan edessänne. Ja aletaan painelemaan niitä, että Toni aloittaa. Mikko. Ja Jarno. Täällä on 2 samaa nimeä ja se on muuten Pia! Tupas Pia tälle puolelle! Tämäpäs heiluu täällä. Päivää. Pia, mitä et meinannut löytää tänne vai? Eikö tää heiluu täällä niin vähän vaikea? Ai sulla heiluu siellä. Ei saa, antaa se heilua. Mennään tänne katsomaan poikia. No huppuja. Kato heitä hieman. Keskity kysymyksiin. Me käydään tässä välissä vielä Maritan luona. Täällä ollaan ja kännykkä tietenkin kanssa. Että mitäs meillä sit kännykällä nyt käy? No, kännykkä on aina auki yötä päivää. Niin, että tämä on nyt se ensimmäinen, se pistetään kohta päälle, ei ehkä ihan vielä. Minkälaisia soittoja sä nyt haluaisit? Kaikkea sellaista. Ei pelkkää asiaa. Niin kuin Ei, enemmän sellaisen viihteen puolelle.
Tämä on viihdeohjelma nimenomaan. Se on tosi easy, että kysyt kysymykset pois ja sitten vaan teet valinnan. Niin, joo. Me mennään nyt varmaan kysymään kysymyksiä, eikö? Kyllä. Mikäli Pia on Tässä olisi aikamoisia paloja herroille ensimmäinen vaan siitä. Siitä vaan, että kehuppas itseäsi. Toni. Kaikki, Mikko ja Jarno myös. Ensin Toni. Mä oon persoonallinen ja hyvän näköinen ja hauska ja rehellinen ja vaatimaton ja Ennen kaikkea. muutenkin okei. Hienoa. Älä enää kehu. Joo. Mikko. Älykäs ja kaikki näkee, että erittäin hyvän näköinen. Vieläkö pitää kehua? No kyllä tossa oli olennaisin tuli. Mitäs Jarno? Joo, no mä oon oikein harvinaisen hyvän näköinen. Minäkin. Todella vaatimattomia miehiä. On oikein kyllä. Nyt sulla on hyvät saumat nyt. Noniin. Eiköhän kysellä Sitten lisää. jos lähdetään yhdessä viettämään tämmöistä baari-iltaa, niin miten minun kanssa vietät sitä? Siis lähdetkö esimerkiksi kavereiden kanssa oleskelemaan vai oletko minun kanssa koko illan kiinni? Mitä sanoo Mikko? No, Kiinni. en missään nimessä lähde kavereitten kanssa. Sä et ole nähnyt mun kavereita. En lähde, mä Ilmeisesti lähden onneksi. sinun kanssa. Okay. Jarno. Joo, enköhän mäkin sun seurassa viihdyssä koko illan. Hienoa. Viimeiselle hitaalle vielä. Entä Toni? No kun kerran naisen kanssa mennään baariin, niin ei sehän sitten kavereiden kanssa olla. Vaan sen naisen kanssa. Näin se on. Hyviä miehiä. Joo, ei sieltä tule kommentteja koko ajan. Niin. No niin. Minkälaiset alusvaatteet ostaisit minulle syntymäpäivälahjaksi? Jarno. Kestävät. Anteeksi, Miksi ei pitäisi muuta olla kysytty. kestävät? Jarno. Ja mustat mä ostaisin. Ne on aika... Jotkut Ihan simppelit vai onko niissä jotain jutskia? No ei siinä mitään. Kovin erikoista tarvii. Okay. Aholaidalta ja Mikko. No, minä kahtosin semmoista siistiä, yllätyksellistä, kuten muumialusvaatteet. Kaarikon lempialusvaatteet. Mistä sitä tiedettiin Pialla jo ole sellaisen? Ai joo. Toni. Tästä äskeisestä on varmaan vähän paha pistää paremmaksi, mutta ehkä mä ostaisin semmoista, joka on sitten helppo repäistä pois. Eli halvat, että haittaa vaikka Ei se kestävyyskään siinä. Ei ollut näköjään sitten kuitenkaan. Joo. Mä olin väärässä. Sitten tässä on viimeinen. Joo. Onko tämä viimeinen? Joo. Tämä on Selvä. viimeinen. Joo, anna Minkälaisessa tilanteessa on pakko antaa, jos haluaa saada? Toni. No, jos nainen niin sanoo, niin kai sillä on pakko antaa. Käskystä. Se on se. No, itse asiassa minä annan erittäin mielelläni ja kyllä sitä saa samalla. Ei tarvitse pakottaa ollenkaan. Jarno. Kyllä sitä melkein joka tilanteessa on pakko. Nyt on. Tää on vaikeeta. Tää on kyllä. Voikohan tämän ohjelman nyt perua vielä? No ei peruta, vaan saat hetken miettiä. Joo. Mieti, katso herroja. Minä Mieti katselin. rauhassa. Anna silmän levätä. Joo, Mikko soittaa nyt tätä tuttua jännitysteemaa. Joo. Minä en osaa päättää, sori. Mieti vielä. En minä voi. Kaikki. Joo, se olisi... Mä määrään sitten. Joo, kyllä on valinta tehty. Siinä tapauksessa kakistat sen Se on ulos. Toni. Sehän oli Toni, joo. Onneksi olkoon. Juu, siis onneksi olkoon. Katsotaan tuonne videotaululle Mikon taakse. Voi Mikkoakin katsoa, mutta keskittykää siihen videoon. Se on teidän retkikohteenne. Marjan poimintaan tai sienestämään. Oletteko käyneet levillä? Ei koskaan. No niin, tämähän on ainutlaatuinen tilaisuus senkin. Taitaa olla jo mennyttä aikaa. Voi harmi, ja olisin niin halunnut päästä illasta. Mutta mitä suo tuppoja? No,
niin No eiköhän siellä jotain tekemistä löydy. Ja hyvää matkaa, hauskaa syksyn jatkoa ja onnea elämään tuohon suuntaan. Siellä on Levi ja Nyt me jaetaan vielä lisää palkintoja. Hei Heidi, hauska tavata. Sullahan ei käynyt huonosti, vaan kävi itse asiassa aika hyvin, koska tässähän ei hävitä, niin kuin tiedät. Kyllä. Sait puhelinnumeron ja puhelimen, mitä aiot sanoa Suomenkin mieskatsojille. Kaikki nuorekkaat, urokset, kollit, koiraat, soitelkaa. Koiraat, mutta ei koirat. Joo. Mikko. Hei, sun pitää antaa livenä se pusu Heidille, koska Heidi jäi ilman. Ei, katsotaan sitten tuolla takahuoneessa. Se on perinteisesti se. Niin, mitä haluat sanoa naisihailijoillesi? No, kaikki ihailijat saa soitella. Että mitä sitä enää voi sanoa. Pettymys oli kova, en minä No ei soija. se kuule, soittoja tulee sadoittain. Niin. Jopa tuhansittain saattaa tulla. Mitä sanot Jarno ihailijoillesi? Mutta jos nyt jotakuta voi mahdollisesti kiinnostaa tällainen jano, niin ottaa yhteyksiä. Kiitos käynnistä Jarno. Hauska, että uskaltauduit. Ja Mikolle hyvää syksyn jatkoa ja myös Heidille. Tuohon suuntaan. Ja tuolta päästä. Ja hei, Meikärin pusuisit siellä. Sinne takahuoneeseen, että pitäisikö sunkin nyt lähteä? Ei. No mä menen kohta sitten. Tää on varmaan yllätys sulle, mutta ohjelma ei vielä lopu tähän.